DJ:n tekemiseen liittyy aika monta asiaa. DJ:n työ alkaa jo ennen sitä iltaa, että usein tiskijukat tekee paljon töitä sen eteen, että niillä on tietynlainen levystö, ja että niillä on oikeanlainen levystö siihen tulevaan iltaan, tulevaan työkeikkaan varten. Esimerkkinä nyt vaikka se, että jos sä menet vaikka limudiskoon soittamaan teineille tai alaikäisille musiikkia, niin ne ehkä haluaa sitten kuulla tietynlaista, ehkä näin niin kuin karrikoiden sanoisesta radiopoppista, mutta sitten jos sä meet vaikka 40 synttäreille tai sä meet vaikka johonkin teemabileisiin, sulla pitää olla tietynlaista musiikkia, eli se tekeminen alkaa jo kauan ennen sitä keikkaa. Sä rupeat etsimään tietynlaista musiikkia, joka sopisi sinne iltaan. Sä otat ensinnäkin selvää siitä genrestä ja siitä porukasta, kelle sä soitat. Ja sitten kun sä oot tehnyt sen, niin sulla on joko levylaukut tai tietokoneella tietynlaiset tai tämmöiset kansiot valmiina, sitä musiikkia, mitä sä aiot siellä soitella. Mutta sen lisäksi, että sä varaudut tietynlaisella musiikilla, niin tietysti sulla pitää olla tietynlainen tekniikka hallussa, eli joskus sun pitää tuoda sinne tapahtumapaikalle tai bileisiin kaikki, niin kuin soittimet ja äänentoisto ja kaikki piuhat ja hyvä, ettei valotkin. Joskus sä voit vaan, jos puhutaan vaikka tällaista normaali yökerhokeikasta, niin se yleensä riittää, että sä ilmaannut sinne paikalle, siellä on kaikki sulle valmiina ja sä rupeat vaan soittamaan. Mutta silloin pitää tietää se, että kelle sä soitat ja mitä sä aiot soittaa. Joissakin paikoissa, joissakin yökerhoissa DJ:n työhön kuuluu hyvin isona osana se, että ottaa vastaan biisitoiveita yleisöltä ja reagoi niihin sitten tietyllä lailla. Sekin voi olla joskus vähän vaikeaa, että kuinka paljon niitä tiskijukka soittaa niitä tiettyjä toivebiisejä, että vaikka moni varmaan ajattelee niin asiakaskunnasta, että tulisi hyvä ilta, jos soitettaisiin vaan aina sitä, mitä asiakas pyytää, niin oikeasti se menisi niin, että siitä ei tulisi oikein yhtään mitään, koska sitten toivottaisiin ehkä vartin välein samaa biisiä, tai sitten toivottaisiin ihan ihmeellisiä biisejä, jotka ei yhtään sovi tietyn paikan siihen semmoiseen imagoon tai semmoiseen musiikkilinjaan. Eli kaikkea näitä tämmöisiä asioita DJ tekee, se sekä esiintyy, että se lukee yleisöä, että se niin kuin palvelee asiakkaita siihen samalla.